Hei, tervetuloa. Thrilleri on takana. Vilpas Bisons Loimaa 5-8, 5-7. Ottelu päättyi viime sekunnin torjuntaan. Paikalla pelaajista Tuukka Kotti, Juho Nenonen, joukkueiden kapteenit ja valmentajat Greg Gibson ja Mikko Tupamäki. Tuukka, aikamoinen fiilis hallissa tänään. Joo, oli upea tapahtuma pelinä. Kyllä täytyy nostaa hattua molempien faneille. Hienoa, että Salossa on alkanut tämmönen järjestäytynyt fanitoiminta myös kupoistaan. Kävi siinä pari jätkää jututaankin ennen matsia ja sanoin, että hienoa että tämmöistä tehdään. Upea nähdä, että olisi hienoa, että jos jokaisessa hallissa olisi tommonen samanlainen möykkä ja meininki, niin on upea pelata kyllä. Tänään tupla 12/10. Minkälainen kuva pelistä muuten jäi? Tietysti kovaa taistelua. No varmaan yksi oudoimmista, tai katsotaan tilastoja, niin oudoimmista peleistä, mitä on pelannut Korisliigassa. Musta ei kaikki kunnia Vilpalle taistelija osoitti sydäntä ja Juho pelasi aivan uskomattoman peliä. Näin, mutta niin 58 pinnaa musta ei tuntuu, että me puolustettiin hirveän hyvin. Ja sitten taas niin 4/31 3 pisteen heitot ja näin, niin todella erikoinen peli, mutta kokonaisuudessaan en ole vähän aikaa Moisessa ollut mukana, mutta hienoa taistelua ja hienoa meni viimeiseen possessioniin asti ja Vilpalle tosiaan onnittelut veti pitemmän koreen. Teki kovia kuppeja ja kova torjunta lopussa. Varmaan tulee kysyä, että mihin peli ratkesi. Tää voisi olla, oliko heittoa taas tää peliä? Niin, se oli pinnan Nenoni. Se on pieniä asioita. Hyvä niinku voi jossitella meidän 3 pisteen heittoprosenttia, mutta sitten taas niinku oltais me ehkä voitu hyökätä korille vähän aggressiivisemmin, että Vilpalta puuttuu vielä Dufontit tänään, niin olisi pitänyt saada ehkä enemmän aikaiseksi sisältäkin sitten, jos se heitto putoaa ulkoa. Tässä on Tuukalta kysymyksiä. Jollei niin kiitokset käynnistä ja voit mennä venyttelemään. Yes, ei ole pakko venytellä se. Sitten toinen kapteeni Nenonen. Teit tänään sitten 500 Vilppaa Junnelle rahaa. Joo, kyllä. Voitpa jatkaa ihan vapaasti. Mitä tästä jatkaisi? No ensin alkuun pitää kyllä kiittää Aleksia haasteesta. Ja pakko sanoa tällä ihan for the record, että se oli vähän siellä oli negatiivista äänensävyä oli vähän ihmisillä, mutta fakta on se, että Aleksi teki meille ihan mielettömän palveluksen. Se loi tästä entistä hienomman tapahtumaa. Ja jos mä olisin joku urheilutoimen johtaja, niin mä soittaisin sille niin, että hei, heitä samanlaista haastettavaa, että me maksetaan sun puolesta, että hyvän tekeväisyyteen tulee enemmän. Mä väitän, että Salo teki tässä enemmän kuin 500 voittoa. Tää oli hieno tapahtuma. Tää toi positiivista näkyvyyttä koripalloja ja ennen kaikkea rahaa Salon junnoille. Kiitos Alekselle siitä. Entä itse peli? Mikko tosta osasi ennakoida ennen matsia, ettei tästä ei tule kaunista. Et eihän se kaunista ollut, että se oli se ei ollut väsyneen joukkue, mutta se oli se oli semmonen päivä tänään, että koitettiin antaa molemmat antaa kaverille ne heitot, mitä ne ei halua. Ja me onnistuttiin siinä niinku ihan ok, että totta kai ei Bisonit heitä näin huonosti. Sanotaan, että 1/10 matsista tulee näin huonoa heittoa. Mutta toisaalta me saatiin aika hyvin haastettua myös sieltä. Ihan vapaita lukkeja onneksi saatu tai annettu. Ja tää on kyllä meidän itse pitää kyllä sanoa, että toi mun levypallopelaaminen oli vähän vaisua tänään, että sitä pitää vielä parantaa. Mutta hei, oli voitto. Ei kylvetä negatiivisuudessa. Oliko kauden fyysistä ottelu? Mä olin ihan niinku siis jos rumasti sanot, mä olin ton
topumatsin jälkeen aivan paskana. Se oli ihan kauhea peli. Siis, ja mä ihmettelin, että liitti jalkoja enää tänään. Et mun jalat ihan mustelmilla. Tää oli lähes yhtä fyysinen, mutta topumatsi oli ehkä vielä niinku himpuvana. Tässä ei ollut ihan niin kova tempo. Vähän onneksi kaveri ei juossut mitenkään älyttömästi. Juhani kysymys. Mitä kyynärpäälle kuuluu? Kyynärpäälle kuuluu hyvä. Siinä on 3 tikkiä ja ilmeisesti pitää Austinin hiha, niin se ei saa tätä takaisin. Vasta seuraava matsi, kun heitä huonosti, sitten saa tästä takaisin. Tosin me ollaan nyt taitaa olla 2-0 voitot, kun Austin ei pelaa. Et saa nähdä, tuleeko se joulu takaisin. Vitsi. Muista. Jollei ne päästään tää. Levoton mies puhuu. Joo, kyllä. Okay, Greg. I just asked you what was the most physical game in this season. He said that the Eagles game was even more physical, but I think there was a lot of intensity on the court, a lot of fighting. What you can say about the game? I think exactly that. I think it was physical. I think the team that won deserved to win the game tonight. I think from our side, I think we were just too undisciplined in many areas. We run some sets and guys trying to do their own thing, and just undisciplined in other areas. When you got to be tough on the road and be really mentally tough, we weren't tough enough. You can't allow. You didn't see Ronnie Clark getting any good looks because Juho Nenänen was nose to nose on him. Whereas on the other side, we're trying to do the same thing, and we go under some screens, and Juho, who's a great shooter, is allowed to get easy looks. So we did some silly things out there today, but credit to Vilpas. They played very well. It seems to be the trend here with our games anyway. Low scoring, physical. And I think that's what Vilpas wants. We want to try to get up and run a little bit, which was, running was a non-factor today. And, just congratulations. You guys deserve to win. What about the whole event today? I think it was very great for Finnish basketball. It is. We need more situations like this, obviously, and I think other teams need to take a page from what you guys have done because the atmosphere was outstanding tonight. Outstanding from our fans too as well to be here and come across and be here for a game. So, congratulations to both fans too as well. It was nice to see. Like you said, great for Finnish basketball. Kysymykset, really. Okay, I think we can continue with English. No problem. It's okay. 1 point win. Mo, last block. Were you scared in the last offense? Actually the last 2 shots that we got were first of all, we got a wide open shot that we missed. The next one we didn't even take. And, so we kind of got a decent look at the last couple of sessions. But then we ended up having to throw up a prayer. And it's always a coin toss where the rebound lands. It was a long rebound. And of course I was scared in that situation because I saw that they got numbers. And to be perfectly honest, I don't even know where Mo came there to save the day. Because I thought it was like it was a wide open layup. That's what I saw in that situation. So he showed a lot of heart. He didn't quit on the play. And I think probably that was the little tiny difference today. Like we spoke, it was not pretty, which was something we talked about before the game in the locker room. We said, both teams, obviously they play a lot of games, both teams, 3rd game within a week. And so it might not be pretty. They play a lot of, we knew that coming in they probably going to play a lot with the bigger lineup, which will mean that they're going to switch a lot of screens and try to not to let us move the basketball and get open looks. So it's going to be ugly. We just got to grind it out.
Bisons today 17 offensive rebounds. That's a lot. Well, I mean, I think it goes hand to hand with the fact that they missed 27 3-pointers. And in this gym with the rims are being tight, there's going to be a lot of long rebounds. Obviously, you know, kudos to Tuca getting 7 offensive rebounds. I mean, no matter where you miss the shots, you still got to go get them. And he was great on the offensive glass. Luckily for us, I think the most open threes that they got in the game were actually after offensive rebounds. I remember Jacob Birchie getting a couple of open looks in a row in the third quarter. Again, half court defensively, I think both teams played, you know, good defense, and there were not a lot of open looks. And we were fortunate to be that 1 point ahead at the end. Could have gone either way. Kysymyksiä? Voi esittää kummalle vaan. Ollilla joku mielessä kuitenkin. Ei, tää oli niin tyhjentävä. Well, I have to. Niin I mean, one more thing I have to say. You know, a lot of people, many people have been talking about that, but I really have to say a big thank you to our fans. It's been amazing. It's, you know, I can tell the difference, you know, from the games that we haven't had that, as far as the defensive intensity, as far as the guys kind of, you know, committing into playing defense as a unit. All right, maybe to a certain extent it actually affects a little bit on the offensive. You know, little fumbles here and there, and lost of focus, guys forgetting plays in certain situations. But I must be a masochist, but I'd rather have this, you know, guys playing their asses off. That's basically what it's about, competing, and that's very, very important for the whole organization, I feel. And I think all the people in the stands will agree. It's much nicer to watch a game if there's that kind of atmosphere. Oliko tämä parasta tunnelmaa, mitä Salohallissa on ollut? 17 vuotta vanha halli. Mä en ainakaan muista, että olisi ollut paremmin. Joo, ei kyllä montaa peliä ainakaan, että kyllä tämä niin aivan huippu. Ja tietysti vielä kun päättyy tällä tavalla. Että... Se Ville kävi kiittämässä Vilppaan faneja vetämässä läpi matsia. Joo, tämmöistä toimintaa siellä on saada jokaiselle liigapaikkakunnalle ja varmaan yleisö viihtyy. Kiitoksia kaikille. Sosiaalisen median väkeä kiinnostaa ja seurataan paljon tätä Case Vallavuorta, niin tuliko suoraan rahat käteen vai meneekö tilille vai? Tilille tulee. Okei, okay. Tilisiirto. 500 sappua tuosta tulee. Happy holidays.